Terve taloihin. Täällä pakisemme tänään Karjalaksi. Eli kysymys on Sampolan työväenopiston karjalan kielen ja kulttuurin kurssista. Mennään katsomaan mitä sitä löytyy. Joo. Pyörii. Aulassa ollaan. Täällä on paljon näköjään opiskelijoita jo valmiina. Mitäs täällä ylipäänsä on? Muun muassa näköjään linja-autojen aikatauluja. Noin. Tää kun rohkeasti sisällä vaan. Kyllä. Tässä meidän luokka onkaan. Kaverini Mika ei nyt lähtenyt mukaan, vaikka olemme yhdessä käyneet tällä kurssilla koko syksyn. Hän oli kuulemma väsynyt. Tietenkin hänellä sattumalta oli myös käännöstehtävät tehtynä. Tai siis tekemättä. Enpä tiedä oliko vaikutusta asiaan. Jaha. Siinä on vissiin suunta näyttäisi tuonne. Sinne varmaan täytyy mennä.